Siitähän on valehtelematta joku pieni ikuisuus. Tai kauemminkin. Kun mä viimeksi vlogauttanut menee kameralle. Mut nollabudjetti pysyy silti edelleen, koska mullahan on jotain paskaa silmässä. Ei pienintäkään aavistusta, että nauhoittaako äänet nyt kuulokkeiden kautta vai vaatiiko tuo asetus sitten, että niiden pitäisi olla langalliset. Öykailijat siikaili. Kuitenkin se pidemmittä paskapuheet. Tervetuloa Turtsa-vlogin pariin. Olen tänään täällä syksyisessä. No, ei ihan vielä, mutta kohta ollaan Ankkapurhan puolella ja lähdin tekemään tätä pitkästä aikaa tällaista tekotaiteellista paskaa, josta minua ei tunneta, mutta minut voisi tuntea. Ja tänään samalla niin kokeillaan ja testaillaan vähän uutta lelua, mikä tuli tuolta postista hiljattain. Mut ennen sitä osuutta niin tsiikaillaan, öökaillaan nyt vähän maisemia. Jos joku on tarpeeksi joskus pyörinyt täällä mun kanavalla, niin varmaankin tunnistaa tästä tämänhetkisestä maisemasta, että meillä on täällä pikkasen sama meininki kuin tossa mun jo tässä kohtaa ikuisuuden vanhassa Son of the Forest -videossa. Mistä vaan niinku Dalsin menee täällä Känkkärän luontopolusektoreilla ja mä ajattelin, että tää voisi olla varmaan sellainen ihan pätevä ympäristö myös sitten leikkiä ton lelun kanssa. Tuo kuulostaa osittain tosi väärältä, mutta ei anneta sen häiritä tai lannistaa tunnelmaa. Tosiaan ollaan lokakuun ekassa päivässä, ja se on ihan väärässä. Editori Samu varmaan korjaa asian, jos on korjatakseen tunnetusti. Ei oo mikään ihan kaikkien aikojen reippaan jätkä. Mutta me ollaan täällä alkupisteessä taas. Mä en oo tottunut kuvaamaan ilman että näen itseni jatkuvasti, niin tää on nyt sitten tämmöstä melkein voi sanoa jo rappiotupettamiseksi, kun ei ole mitään käryä, mitä tapahtuu. I have no idea what I'm doing. Mut minä nyt ajattelin kuitenkin toistaa itseäni takavuosilta ja tehdä tekotaiteellista paskaa, koska tää on kuitenkin heittämällä yksi mun lempparipaikkoja täällä koko kylällä, missä ihminen voi aikaa viettää ja askeleita kerätä. Niin sanotun Känkkärä-alueelta niin on pari näitä pysähyspaikkoja, lepopaikkoja. Mie en ole varmaan ikinä istunut tässä, missä istun nyt. Mut mä ajattelin nyt tälleen niin kuin huvia ja urheilun vuoksi tulla ainakin hörppäämään yhdet vedet tähän näin. Puukko toimii kameratelineenä. Sori Stora Enson pöydälle, että nakkasi se siihen. Voitais melkein samalla pikkasen käydä läpi, että mitä se posti sitten toikaan meille. Kustihan toi meille hiljattain tämmösen, voitko tarkentaa oikeaan paikkaan. No et tietenkään. Toiskin aivan liikaa pyydetty. Pystynkö mä jotenkin lyömään tän? No en mie varmaan pysty. Se toi kuitenkin tämmösen DJI Neon mulle aika hiljattain ja
Mä oon nyt melko kirjaimellisesti täällä niinku ensimmäisiä testiajoja sen kanssa tekemässä. Keskellä ei mitään. Maisema meillä on kyllä ihan kohdallaan. Toivottavasti näkyy. Itse asiassa näkyyhän se, kun me tehdään sen kanssa näin. Maisemahan meillä on ihan tässä kohdallaan. Että vähän tossa matkalla jo öökaili ja tsiikaili, että miten tää toimii. Ja tämän päivän luennon aiheena tosiaan piti olla tekotaiteilijan paska. Mutta kyllä tämähän nyt alkaa niinku... Mitä enemmän mä mietin tästä näin, että mitä mä kuvaisin ja mitä mä tekisin, sitä enemmän tästä on vaan tulos tällainen tosi vanhan liiton V-login paska. Anycase. Välikuulumiset. Olin eilen viimeistä päivää yhdessä duunipätkässä. Niin mullahan on nyt sit taas muun muassa ihan helvetisti aikaa tehdä kaikkea bullshittia. Mut se, että laitanko me sitä resurssia tänne YouTubeen vai en, niin sitä mä en ole vielä päättänyt. Tässä on kyllä sellainen niin kuin näkemisen arvoinen kohta, että joka taas vähän se. Kahtokei nyt saatana. Täällä on niinku tällaista semisynkkää värikkyyttä, mutta se tuo aurinko osuu niinku tuohon. That's just pretty. Mulla on kunnianhimoinen tavoite mennä tonne ihan loppuun asti. Ja varmaan menenkin. Koska siellä pääsee hetkeksi istumaan. Mikään lämminhän täällä ei oo. Hanskat ois voinut ottaa tänään käteen. Mutta ei tullut otettua, kun mä ajattelin, että mä tuun kuvaamaan tässä matkalla nyt niin pirun pailla jo. Paljon. Suomen kieli vaikea. Katoin hetken, että kuka helvetti kykkii kiven alla, mutta se olikin joku tollain systeemi. Mielenkiintoista. Perin mielenkiintoista. Hauskintahan tässä mun videossa on se, että tämähän tulee hukkumaan kaikkien nykykakaroiden stimulantti Jump Cut Mayhemin alle. Hui helvetti, mä sen kuolla. Tähän väliin lienee varmaan hyvä tehdä sellainen muistuttelu tälle kuolevalle kanavalle, että minähän olen pyrkinyt live-striimaamaan melko aktiivisesti. Minulla on Twitchissä semmoinen pieni muutaman sadan ihmisen kanava, mikä sisältää aika paljon semmoista, no vois sanoa melkein, että metallimusiikkiin keskittyvää kontsaa, eli jonkun verran tulee muovikitaraa hakattua, eli Clone Heroa, Guitar Heroa, Jargia, miskä siis nyt haluu sanoa. Mutta että nyt tosiaan kun multa loppui toi pätkäduuni tossa, puolen vuoden stintti pelkkiä aikaisia herätyksiä 6 jälkeen aamulla. Vähän ennen 6 oli aina pyrkimys, mutta totuus on se, että 6 jälkeen vasta herättiin aamulla. Ja maanantaista perjantaihin 8 tuntia. Sen jälkeen ei ihan hirveästi ollut virtaa niin kuin mihinkään muuhun kuin sellaiseen omaan epäsosiaaliseen kuplaan ja siellä lämpöiseen oleskeluun. Mut joo, twitch.tv kautta Turtsa. Niin sinne kannattaa suunnata, mikäli äreet riffit, black-hit ja muutama ärräpää on sun juttus.